Olotila-hanke. Matalan kynnyksen valmentavat opinnot lisäämään osallisuutta, osaamista ja toimijuutta. Olemme kehitelleet kädentaidot kurssikokonaisuuden. Kurssikokonaisuus on suunnattu heikossa työmarkkina-asemassa oleville. Kurssit ovat maksuttomia ja laajuudeltaan 2 opintopistettä. Tavoitteena tarjota erittäin matalan kynnyksen kursseja, joissa kehitetään työelämässä ja opinnoissa tarvittavia taitoja sekä vahvistetaan osallistujan osallisuutta ja toimijuutta. Digipajassa edistetään osallistujien digitaitoja monipuolisella toiminnalla erilaisissa digitaalisissa toimintaympäristöissä. Digipajassa hyödynnetään muun muassa VR-laseja sekä tekoälyä. Ruokapajassa opetellaan monipuolisesti ruoanlaittoa. Yhdessä tekeminen lisää osallistujan toimijuutta ja yhteisöllisyyttä. Lopuksi resepteistä tehdään kirja osallistujille. Vaatesuunnittelupajassa opetetaan perustiedot ja taidot suunnittelusta. Osallistuja oppii ymmärtämään prosessia ja toteuttamaan omia luomuksia. Kulttuuripajassa vieraillaan erilaisissa kulttuurikohteissa, kuten museoissa. Vierailuiden jälkeen reflektoidaan yhdessä ja tehdään itse taidetta. Tavoitteena on kehittää sosiaalisia ja kognitiivisia taitoja sekä yhdessä nauttia kulttuurista. Osallistujat saavat työpajoissa uusia kontakteja, erityistä tukea ja lahjakortin hymykylään. Heidän kokemus yhteisöön kuulumisesta vahvistuu, samalla omaa osaamistaan vahvistaen. Työpajoissa on myös tarjolla pientä purtavaa,